silloin, kun sä voit tosi pahoin. Sanotaan vaikka sä oot itse tuhonen tai sun tyttöystävä petti tai mitä tahansa kamalaa tapahtuu sun elämässä, sun masentaa, sun ahdistaa, sun paniikkikohtaus. Yksi voimakkain tarve, mikä meillä on siinä hetkessä, on se, että joku toinen ymmärtäisi meitä. Mutta se haaste on siinä, että miten me voidaan ymmärtää sitä toista ihmistä, jos me ei ymmärretä itseämme. Ja mitä jos olisi tämmöinen asia? Mitä jos me jotenkin vaan voitaisiin ymmärtää? Mitä jos tämä kärsimys voisi jotenkin olla loogista? Eli miehenä etenkin, kun aina kun mä teen niin kuin tätä työtä, mä oon semmonen tosi tuloshakuinen. Mä oon silleen, että okei, eli tässä on ongelma. Mä en halua tulla vaan valittaa mun ongelmista saatakseni niin kuin tilapäisesti paremman fiiliksen. Mä en koskaan halua sitä. Mä haluan tuloksia. Mä en halua, että mua säälitään. Ja tähän mä haluan antaa yhden esimerkin. Eli katsotaan täällä. Täällä on mun ajatuksia. Eli miten mä reagoin, kun mä haluan? Miten mä reagoin, kun mä uskon ajatukseen, mä haluan, että mua ymmärretään? Okei. Eli siinä tilanteessa mä alan selittää mun kärsimystä. Otan menneisyydestä. Mun päähän tulee se mielikuva menneisyydestä. Se yksi tyyppi sieltä menneisyydestä, ketä ei vaan hiffannut. Se on aina se. Eli se. Ja sit mä muistan, kun mä uskon siihen ajatukseen, mä yritän vakuuttaa sitä toista ihmistä, että hei, tää on kärsimää, tää ei oo mun vika. Ja sen mielikuvan seurauksena mä tunnen turhautumista. Millä tavalla mä näen sen ihmisen, kun mä uskon ajatukseen, mä haluan, että se ymmärtää mua. No mä aloin katkeraa sitä kohtaa. Mä näen sen kylmänä. Tällaisena kärsimyksen lietsojana. Mä alan vertaa sitä tiettyihin ihmisiin. Mä otan sen yhden kaverin, sen mun kaverin, joka myöskään ei ymmärrä mua. Jos mä alan hyökkää sen kimppuun. Ja nyt tässä on kaksi ihmistä, ketä kohtaa mä oon. Ja jos me katsotaan yksi ajatus kerrallaan, yhtäkkiä kun me ymmärretään, eli jos mun kärsimys on tämän ajatuksen seuraamus, tämän ydinuskomuksen, ja mitä me nähdään, kun se oikeasti niin kuin oikeassa ajassa manifestoituu tähän hetkeen, niin tää on ihan älyttömän tehokasta. Ei sulla ole väliä, loppupeleissä ei sulla ole väliä, miten vaikeaa sulla on loppupeleissä. Se vaatii paljon rohkeutta. Ja sitten, eli näitä ajatuksia on nyt kymmeniä, niin on nämä pääkysymykset, onko totta, mitä mä reagoin, kun mä uskon ajatukseen, ketä mä olisin ilman sitä ajatusta. Mutta sitten näiden alakysymyksiä on paljon, eli mitä mielikuvia, miten mä näen itteni, miten mä näen sen toisen ihmisen. Ja sitten samoin kaikille näille on. Ketä mä olisin ilman siinä ajatusta? No, mä olisin seesteisempi, mä olisin rauhallisempi, mä olisin vähemmän turhautuneempi, mä voisin selittää, mä kykenisin ymmärtää itteeni. Mä voisin käydä sitä dialogia, mä voisin olla itteeni varten täällä.
Ja tää on pelkkä pintaraapasu. Käytännössä mä haluan vaan näyttää teille ihan pienen maistiaisen. Ensinnäkin, ei missään nimessä ei ole ensinnäkin tarkoitus, että mä annan vastaukset, koska mä oon löytänyt ja tullut siihen lopputulokseen, että se on aina 100 kertaa hyödyllisempää, kun mä kyseenalaistan näitä ajatuksia itteni kanssa. Ja sitä kautta, kun mä löydän ne itse kyseenalaistamalla mun omia ajatuksia, se on 100 kertaa tehokkaampi kuin mitään, mitä ketään voi sanoa mulle. Paras ymmärrys mun tapauksessa, mä en tiedä, mä en ole terapeutti, mä en anna mielenterveysvinkkejä, ja mä en todellakaan tiedä susta mitään, mä en tiedä sun elämänkuvasta, mutta tää on mulle ollut semmonen todella tyydyttävä tapa, kun mä ymmärrän, että aha, näin mä reagoin, kun mä uskon ajatukseen, nää on ne tunteet, tältä se tuntuu, tässä kohtaa mun kehossa, mä oon vähän OCD, mä myönnän tämän työn suhteen. Niin sit kun mä alan vaan tälleen niinku askel askeleelta, mulla menee joskus jopa 45 minuuttia yhtä ajatusta kyseenalaistetaan. Ja siksi on niin valtavan tärkeää tehdä se jonkun toisen kanssa. Sitten jos sulla on semmonen tosi vaikea kysymys. Anteeksi, tosi vaikea ja semmonen pelottava uskomus. Tosiaan toivottavasti tästä oli apua. Jos sulla on mitään kysymyksiä, niin laita mulle yhteyttä, varataan ilmainen puhelu. Ja mä otan innolla, että mä voin auttaa suakin.